moro vaan taas kaikille. Tällä kertaa me lähettäis veneellä kalaan. Joo, pahoittelen jos siellä joku katsoja on innostunut kalastuksesta ja ei oikein näitä videoita tullut laisinkaan. Mutta kuvataanpa nytten tämmönen yksi kalastusvideo. Ja kalapaikkahan meillä sijaitsee. Tuolla jos näette on semmonen saari, niin siinä salmissa on aika hyvä kalapaikka. Vesi on muuten aika matalalla tällä kertaa. Sitä mennään. Joo, ei sitä ainoita olla vesillä siellä menneen. Pari muutakin. Sen verran isot aallot ja tää kamerakin tässä, niin ei vitti hurjastella nytte. Eikä tää kyllä hirveenä kulekkaa tää vene. Mutta katsellaanpa tuolla kalapaikoilla. Salmessa ollaan ja ihan tässä on GoPro pukkas koko ajan tuota SD card erroria. Mutta katsotaan jos tää jotenkin onnistuu. Mulla on myös tuo Valtteri mukana. Eli tää mun ahvenen hikaukseen mä käytän tätä settiä. Siinä on Happy Anglerin 2-tonninen kela. Sitten Patriotin joku tämmönen markettivapa. Aika löysä kärjestä, niin onnistuu se ahvenen tartutus. Ja sitten on 0,17 kuitusiima Berkley Fireline ja 0,50 fluorocarbon peruki. Siinä on tämmönen viehenlukko. Joo, mäpä kokeilen jos tästä videosta nyt jotain sais aikaa. Kokeillaan tosiaan vähän ahventa jikillä tästä.
nousee, hän kirkastuu aika äkkiä ja mä oon tässä suunnilleen puoli tuntia heitellyt ja nakellut. Niin, vuorotellen tää aluksi tää Ikeä ja sitten tommosta Kuusamon lätkää. Tää ei mitään havaintia ollut. Ja tää tuuli on vähän ikävä, kun yksi on täällä vesillä. Pitäisikö mun toiseen kertaan jättää? Mä koitan jossain välissä syksyn mittaa kuvata semmoseen, kun saan kalaakin. Jos me jätetään siihen, että joo. Noin. Pahoittelen tätä tosi sekaavaa videota. Aika tylsäkin se taittaa olla, mutta kiitos jos oot kattonut tähän asti. Ja mä tosiaan mietin, että jos mä sen ihan loppusyksystä julkaisisin, että sais niitä kalojakin lisää, mutta tuli tuossa tuo pikku uisteluklippi kuvattua, tuli ahven, niin ajattelin, että julkaisen tämän nytten ja jos tulee vielä kuvattua kalastusvideoita tälle syksylle, niin sitten tulee. Ja näin pois päin. Mutta joo, me nähdään seuraavassa videossa.